Tervehdys. Tuntuuko siltä, ettei koronarajoituksista pääse oikein kärryillä, että mitä on voimassa ja missäkin? Ei syytä huoleen, ette varmasti ole ollenkaan ainoita. Sitten tässä kävi sillä tavalla hassusti, että pienen tauon jälkeen esimerkiksi Jyväskylässä rokottamattomat pääsevät uimahalliin ja Kotkassa elokuviin. Tämä siitä syystä, että hallitus päätti suuressa viisaudessaan panna koronapassin jäähylle. Oikeuskanslerilta voisi tietysti kysyä, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä. No jaa, ehkä tämä oli tarkoituskin. Mitä hyvää on Helsingissä? No ainakin se, että täällä ei tarvitse pohtia aluevaalien siirtoa, kun täällä äänestää rätkäytettiin fiksusti jo kesäkuussa. Nimittäin nyt ne samat tahot, jotka tilasivat aikoinaan käppyrät, joilla kuntavaalit siirrettiin huhtikuulta kesäkuulle, ovat vankasti sitä mieltä, että aluevaaleja ei missään nimessä voi siirtää. Ei vaikka nyt ne tartuntaluvut heiluvat siellä, missä niiden silloin pahimmissa ennusteissa arveltiin olevan, ja oikeusministerikin on koronassa. Muistatteko muuten, kuinka paljon silloin alkuperäisenä kuntavaalipäivänä 18.4. niitä koronatartuntoja oli? Minäpä kerron, 498. No, ainakin toistaiseksi pitää siis uskoa, että ne aluevaalit sieltä tulevat. Yleisradio julkisti alkuviikosta maailmanhistorian ensimmäisen aluevaalikallupin ja sen tulokset olivat sikäli mielenkiintoisia, että uutisoinnin yhteydessä kerrottiin perinteisten maakuntapuolueiden pärjäävän. Keskustalle tuo mittaus näytti vähän yli 15% kannatusta, mutta mistään ei oikein saanut tolkkua, että onko tulos tai Gallup-mittaus keskustalle hyvä vai huono. Ja kun mikään media ei sitä pariin päivään ole kertonut, niin laskin itse. Eli tulos oli se, että kuntavaaleissa ilman Helsinkiä keskustan kannatus olisi ollut 16,8% ja vihreiden 9,1. Nyt kun vihreät jäivät 7,6 ja keskusta vähän päälle 15, niin kumpaisellakin puolueella näyttäisi olevan aluevaaleissa, ainakin Gallupin perusteella, jonkin verran vielä kirittävää. No onneksi työmarkkinoilla sentään näyttää olevan rauhallista. Eiku hetkinen, palataas tähän ensi vuonna. Neuvostoliiton hajoamisesta tuli kuluneeksi 30 vuotta ja Venäjä kalistelee nyt sapelleita eri puolilla siihen malliin, että näyttää siltä, että se yrittää vihdoinkin saada tyhmän suhnan uskomaan, että siihen NATOon pitäisi liittyä. Mutta kaikesta huolimatta parempaa uutta vuotta, varsinkin koirille näin pommien paukkuessa. Ja toivoa sopii parempaa uutta vuotta myös jääkiekon nuorille leijonille, joilta kisat katkaistiin kesken kaiken, kesken kultajahdin suorastaan. Toivoa sopii, että... Tai no, ei oikein voi toivoa mitään. Katsotaan nyt, kuinka olympialaisten käy. Pysykää turvassa.